Asunnan tästä autolla pääsen. Okei. Tulee Steamissa viestiä. Tämäkin on huomannut, kun hakkaa välilöintiin, niin tää vaan pomppii nää mäet, et sillä se menee nopeasti. Jee! Sienilabra. Siitä vähän muroja. See anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows. Don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Yeah. Sup? She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm. But she had cut through a field of anti-Aris toxicaria. Upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. Well, I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Couple of cave mushrooms. Spoiler alert. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Think nothing of it. Girl must live. For you and me both. Mushrooms from the deep. Okay. Mennään kerään sieniä. Ah, oh, shit. Se oli vähän Far Cry 2, jos hukkuu tarpeeksi kauan noissa, kun osatti damakea sitä niin hukkumisesta. Sitten kun nousi pintaan, niin siellä oli joku rautakeppi yhtäkkiä, niin mistä tuo sikoja, tämä ei kuoreita. Juokse päin, pitää pitää vittua, joku, okei, siinä oli toinen. Ei, jos tulit mun luokse. Nyt loppuu kudit. En mä tästä, okei, mä sain sen. Kuka ampuotaa? Kuka huutaa? Kuka huutaa? Kuka huutaa? Sika! Fuck. Ei voidaanko me nyt tehdä mitään kivaa? Crafting. Rocket packs. Deer hide. Mä tartti kasovarvoja. Ja vittu se onkaan. Tuo tarttiin goat. Goat rukseks. Tapiria. Syringekit. Big hide. Joo. Ei voida tehdä vielä mitään. No. Mä skillsä voi vai lisää. Onks meillä joku yks pointti? Ei. Hello. Alright. Niin, juokse vaan! Sieltä sit kivasta. Okei. Okay. These cliffs aren't west. What? Great.
You didn't mention the cave was underwater. Tell a high. Oh god. See you high. Oh god. This crazy doctor better know what he's doing. Okay, keep it on. Yes. Oh, I had it. Leap of faith. Pärki veen box. Noin. What? Mä oon se vesi putos. Okei, nyt mihin vittu? Aha, se on köynäksi. Dirt. No kun tää sattumalta kaikki täällä reittiä, niin joka paikasta tehty. There they are. Ja tekö jotain tapahtunut, niin seinäloinen käteen ja sellainen nappi. Jason terrorist. Okei. Okay. Se tuo pari sellaista juttua, niin tuo yksi jää. Let's go. Niin ei voinut saman tien tulla niinku tälle puolelle. How long was I down there? Ei voinut tulla niinku täältä vaan mennä. Tätä ja otettu ton. Okei.
Joo. Check. Okei. Okay. Olemme mikä tuntia pelattu jo. Wow, kiipeä. Jason! Jasoni. Onks kukaan teistä muuten hommannut vielä Pleikka nelosta, niin että miten pääsin testaamaan sitä tuolla Mikkomiehen luona, se ennakkotilas sen, niin... Joo. Sori. Niin, se oli se nelosta, se sitten nelosta pääsi vähän siihen kattelemaan testaamaan. Ja ohjaa, se on vähän jännä. Se niinku, siihen tottuu nopeasti, siis se ei ole mitenkään epämukava, mutta on se silti vähän sellainen uudempi. Näitä pitää kerätä kukkia tässä. Joo, Patu. Nyt vähän testataan vähän lääkettä. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh, oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What did I do with the burgers? Oh yes. I finished them off. I have the mushrooms. Delightful. Mushrooms. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Ah. Molly. Tästä ammoa. Tossa spas. Plot twist. Jason. How are you feeling? You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. I escaped from the convoy. At some point I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, E.O. Stop. Daisy. No. I'm so, so sorry. So that's it? What's this? Are you gonna be okay? I've gotta talk to the doctor about the others. Yeah. You sure? Go. Jason? Whoever did this? Whoever killed Grant deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, Doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Of course they can stay. Get to Agnes. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. I'll be fine. Wait here, all right? I'm gonna find the others. Did you find your friend? Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know,
Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. Se on tietysti kiva pointti tuossa äsken. Ja nyt me pitää mennä yhteen laivaan, sit tulee pain in the fucking ass. Ja nyt voidaan ottaa tämä. Voidaan tehdä noin. Perfect. Yes. Okei, missä me pitää lähteä? Me pitää lähteä tonne. Lähetään tonne. YOLO. Shit. Tää puut pyörii tuolla, what? Okei, tää on easy peasy lemon squeezy. Joo. Okei. Elikkä, mitäs ton laivalla me pitää? Me piti sala tai jotain kuunnella. Mitä sä äsken sanoiksi Dennis muutenkin ja Niin. Sitten tapahtuu jotain, mutta se on aika bullshit se tehtävä. Muistat, mä kuolin siinä normaalistikin aika paljon. Joten katsotaan miten homma nyt menee. Tää rento on tarkoittaa, että ei tehdä mitään. Mä kosken näppäimistä jotain hiireä tällä hetkellä. Nyt on tuota tynnyriä päin, se on ei. Se ei ole tynnyri, okei, mä trippasin. Wow. Ja tosiaan se Pokemon Platinumkin pitäisi aloittaa tässä jossain vaiheessa. On kerkeä. Ja niin, mutta tästä munkin piti puhua jo alussa. Ensi viikolla mä saan tän 3DS XL ja siihen Pokemon Y. Mutta yeah. Tasty treats. Sitten on vielä kilometri, holy shit. Hei ja hyvä tulee. Toivottavasti tossa vedessä ei haita. Kyllä mä hyvin päästiin tälläkin lentämään. Kyllä joku kattoo rannalta, tää lentää vitu hitaasti eteenpäin tälle veden päälle. Wait, what? No. Tää meneekin. Pitäis tuottaa Snack & Snow. Eiku niin tältä tehtävä, jos piti olla oikeesti Snack & Snow. Jos sut nähtiin, niin se on GG. Tästä tulee varmaan mukava. Sen takia mä feilasin tästä niin paljon. Joo. Nyt mä muistan. Arapu! Täällä tonne musiikko. Tässä kohdassa me saat olla vähän hiljaa, koska tää on nyt vähän sellainen peli, että ei saa mitään kommentoitavaa. Mutta... This place has got to be crawling with pirates. I need to find a